Hei, minä olen Remeksen Timo, osaho IT-palveluista. Tällä videolla käyn läpi muutaman oppilaitoksen käyttäjätunnukseen ja salasanaan liittyvän oleellisen asian. Jokaiselle osaan opiskelijalle luodaan opiskelu alkuvaiheessa henkilökohtainen käyttäjätunnus koulujärjestelmiä varten. Saadaksesi tunnukset käyttöösi, sinun on allekirjoitettava käyttöoikeussopimus ehtoineen. Sinulle jäävästä lomakkeen alaosasta löydät käyttäjätunnuksesi ja kertakäyttöisen oletussalasana. Oletussalasana on vaihdettava heti. Koulujärjestelmät eivät toimi oikein ennen kuin salasana on vaihdettu. Salasana voit vaihtaa kirjautumalla koulun työasemalle tai vaikkapa älypuhelimellasi osoitteessa vaihda.osao.fi. Salasanasta on hyvä tietää muutama asia. Salasanan pituus on vähintään 8 merkkiä. Salasanan pitää sisältää ainakin 3 seuraavista 4 vaatimuksesta. Iso kirjain, pieni kirjain, numero, erikoismerkki. Erikoismerkkien käyttöä salasanassa kannattaa tosin harkita, sillä ne saattavat aiheuttaa ongelmia joissakin järjestelmissä. Järjestelmämme muistaa 3 viimeisintä salasanasi, eikä hyväksy niitä uudelleen. Et voi käyttää salasanassa myöskään nimeäsi tai käyttäjätunnustasi. Ja muista, käyttäjätunnus ja salasana ovat vain sinun käyttöösi. Älä luovuta niitä muille. Tietoturvasyistä salasana on vaihdettava 5 kuukauden välein. Muuten käyttäjätunnuksesi lukkiutuu. Salasanan vaihto tapahtuu aivan samalla tavalla kuin ensimmäisellä vaihtokerralla. Saat salasanan vanhenemisesta varoittavan pikaviestin Wilmaan 14 ja 7 vuorokautta ennen tunnuksesi lukkiutumista. Myös lukkiutuneen käyttäjätunnuksen salasana voidaan vaihtaa. Jos unohdit salasanasi, voit tilata uuden tekstiviestin. Lähetä käyttäjätunnuksesi numeroon 040-141-5001. Vastausviestinä saat väliaikaisen salasanan ja ohjeet sen vaihtoon. Jotta tekstiviestipalvelu toimii, on puhelinnumerosi oltava ajantasalla opintotoimistossa. Salasanaa ja sen vaihtamista koskevan ohjeen sekä muut opiskelijoiden IT-ohjeet löydät osan nettisivuilta. Linkin ohjeisiin löydät Wilman etusivun alaosasta linkit osiosta. Ja muista, jos tarvitset apua salasanan vaihdossa tai muissakin IT-asioissa, niin ole rohkeasti yhteydessä IT-palveluun helpdeskiin. Meidän yhteystiedot löydät luokista ja osan nettisivuilta.